hiljaa siellä nyt. Et saa kuvattua sille hienosti. Hei, heilut tähän sun jaloon. Batteri alkaa heti urtaa. Yritä saada ne sinne kaikki jos. Mä yritän tänne päin. Aika hurjii! Piku! Voi jätä meikö sinne! Eikö se on hauska? Nyt he jo heti... Mä niin herran möhlää tossa kun he tulee... Siellä! Pitääkö mä mennä huutaa tonne päähän? Tuoli on vähän pieniä. Kerta täällä kihuta. Siellä ja merlet täällä. Näni nää sut. Tästä ei oikein voi juosta. Ei voi oikein. Onks yksikään käynyt väärää? No ei tietenkään. No nyt joku kaata. Keiju haluis tulla sieltä, niin. Päästä Keiju, jos saat sen. Tule. Keiju! Noin. Aivan hurjita! Yritä sitä kävellä. Ei yritä kuvata tässä. Tuolla on gaakakasa. Tossakin on gaakakasa. Ja nyt hyppi gaakasa jaloilla. Voi sä saat sinne pitää tänne.